100 metriä starttiin. Tarina alkaa Rovaniemeltä. Löfgrenin poikuja, Grallundin damman varassa syntyi Pöykkölän tilalla vuonna 1879. No, se tämä Pöykkölän tila on edelleen pystyssä, ja siellä toimii nykyään Rovaniemen kotiseutumuseo. Eiköhän lähdetä pyörähtämään? Kovin itsestään selvä tämä Kirpun tarina suomalaisen hevosen jalostuksessa ei ollut, koska vasta viime vuosikymmenten sukuselvitykset ja nykyaikaiset tutkimuskeinot ovat tuoneet täyteen tietoisuuteen sen, kuinka valtava vaikutus Ori Kirpulla oli suomalaisen hevosen jalostuksessa. Ja vanhempien emästä ennen kaikkea on kerrottu, että se oli hyvin kestävä hevonen, joka teki 90 kilometrin matkan kauppamatkan Kemijärvelle 6 tunnissa ja seuraavana päivänä takaisin. Eli on täytynyt olla valtava kestävyys hevosella, joka sitten on periytynyt tähän Kirppuvarsaan. Kirppu muistettiin paikkakunnalla, koska se ehti täällä tulla jo aika tunnetuksi hurjan luonteensa ja suuren nopeutensa ansiosta, ennen kuin se lähti etelään kohten. Ja Ori oli todella kova luontoinen ja vaati ammattitaitoista Orin käsittelijää, jotta se pystyttiin ylipäänsä ottaa hallitsemaan. No sinä, Tuomo, oot toiminut 70-luvulla Rovaniemen hevosystävien ry:n puheenjohtajana ja kaupunginjohtajan kanssa laitoitte aikoinaan vireille myös tuon Mäntyvaara ravirata-hankkeen. Mutta tämän lisäksi niin teidät tunnetaan Kirppuajon isänä. Mikäs homma tämä on? Kun Kirpun syntymästä oli tullut 100 vuotta, niin järjestettiin ensimmäinen kirppuajo. Ja mie, kun oli näitä puuhamiehiä, niin pidin siellä avajaispuheen, joka teksti mulla on edelleenkin tallella, ja joka päätyi semmoiseen kappaleeseen, missä esitin, että tästä kirppuajosta tehtäisiin sitten Rovaniemen raviradan, uuden Mäntyvaaran raviradan vuosittainen päätapahtuma. Ja sitten asetettiinkin kolmihenkinen toimikunta, jonka puheenjohtaja minä olin. Mäntyniemen Eino ja Huttusen Jaakko oli siinä kavereina. Ja siitä se kehittyi. Pöykkölän tilalla Kirppu eleli 3-vuotiaaksi, kunnes kartanon omistaja Pöykkö möi Kirpun kauppias Tikanoffille. Kauppias Tikanoffin omistuksessa Kirpun juoksijalajat tulivat esille, sekä Tikanoffin osaamattomuus hevosten kanssa. Sanotaan, että eräänä talvipäivänä Kirppu oli joutunut odottamaan 4 tuntia 30 asteen pakkasessa isäntänsä. Kun renki tästä huomautti, isäntä sanoi, että anna piiskaa selkää, kyllä tiellä otetaan aika takaisin. Sanottu ja tehty. Kirppu painoi kuin hullu, mutta seuraavana päivänä pääsi harjintuskin astumaan kynnyksen yli. No, kun nämä juoksijalähet olivat tulleet esille, niin Kirppua ruvettiin tietenkin kouluttamaan. Vaan aluksi koulutus tuli, oli mahdottoman kova kouraista. Ja se nosti Kirpun hurjaan luonteen esille. Kirppu lennätti osaamattomia ohjastajia pitkiä avaria jääkenttiä.
Mutta sitten Kirpulle löytyi uusi kouluttaja, kuuluisa hevossaksa, maanviljelijä Karvon Pekka. Näin kuvaa aikalainen Karvon Pekan ja Kirpun edesottamuksia. Karvon Pekka sai tehdä hikistä työtä Kirpun kanssa. Kirpu oli luonteeltaan raju, vaikkakaan ei pureva vihainen eikä inkuva potkuri. Valjastettaessa täytyy olla ryhmämiehiä sitä hillitsemässä. Kirpu oli komea kuin tauluun maalattu ja ylpeä liikkeinen kuin leijon. Oli silloin 5 vuoden korvilla, mutta muistan kuin eilisen päivän, kuinka henkeni hurmaantui, kun Kirppu porhalsi harja ilmassa hulmuten kirkonkylän kiemurtelevaa maantietä. Kurkkuni täydeltä hihkaisi vierelläni seisovien poikatovereitteni korviin. Oi hulmuava, voimakkaita pitää tulla meistäkin pojat, kun kerran miehiksi yletään. Matkat kisapaikalle olivat pitkiä. Esimerkiksi tänne Ouluun Kirppu sai taivaltaan reilut 200 kilometriä. Kun hevonen painelee päivässä 30-50 kilometriä, niin se on useamman päivän retki. Nykyaikaisilla hevosvoimilla päästään vajaaseen 3 tuntiin. Rajoitusten mukaisesti. Tässä vieressä meillä on tutkijatohtori Hilja Solala, jonka väitöstyö Suomen hevosen synnystä on ensimmäinen laatua historian alalla hevosista näin Suomessa. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitoksia paljon. Sinä tuossa väitöstyössä käsittelit paljon tämmöisiä vanhoja kantakirjoja. Mitäs nämä kantakirjat oikein ovat? Joo, eli kantakirjahan nyt on tämmöinen niin kuin määritelty aikaisemmin jalostuseläinten rekisterinä. Lyhyesti ottaen, että määritelmä tietysti historian saatossa muuttuu, mutta näin alkujaan. Ja on kyse tällaisesta hyvin käänteen tekevästä eläinjalostuksen murroksesta 1800-luvulla, jolloin nämä kantakirjat eli jalostuseläinten rekisterit otettiin käyttöön laajasti eri puolella Eurooppaa ja niin myös meillä täällä Suomessa. Elikkä pitikö sitten hevosen täyttää jotkut tietyt kriteerit, että se voitiin hyväksyä kantakirjaan? Kyllä, nimenomaan olet juuri oikeassa. Eli siihen ei missään nimessä kuulunut koko Suomen hevoskanta, vaan siinä kiinnitettiin tiettyihin asioihin huomioon, että mihin tavallaan sitä hevosen jalostusta haluttiin viedä. Saman hevosen oli kyettävä hakemaan ne puut sieltä metsästä, kyntämään peltoja, mutta sen lisäksi sitten myös kuljettamaan ihmistä paikasta toiseen. Suomalainen hevonen oli perinteisesti aika pieni, niin nyt sitä alettiin sitä kokoa myöskin sitten jalostamaan. Mutta meillä tässä on marskihevonen, niin ihan näin isoja eivät kyllä silloin Suomen hevoset olleet. Että se oli se 148-150 senttiä, mikä oli tässä kantakirjajalostuksen vaatimuksena. Ja yksi semmoinen tärkeä asia oli myöskin hevosen väri. Väri, joo. Et se oli yksi, mihin kiinnitettiin huomioon, että pyrittiin tämmöisiin ruskeisiin, hevoskielessä puhutaan erityisesti rautiaisiin hevosiin, niin kuin marskikin edustaa rautiasta hevosta. Ja valkoinen väri puolesta oli semmoinen, että siitä ei pidetty, että ajateltiin, että se edustaa tämmöistä itäisen hevosen perimää, ja koska haluttiin omaa rotua jalostaa, mikä oli tämän niin kuin vallitsevan uuden jalostusopin mukainen ajatus, niin koska niin kuin perinnöllisyysteorioita ja muita ei vielä aivan niin kuin nykylaajuudessa oltu sisäistetty, niin tavallaan siitä hevosen ulkomuodosta pyrittiin hakemaan niitä vinkkejä siitä, että mitenkä niitä ulkomaisia perimiä sieltä sitten saadaan pois karsittua. Ja väri oli siinä keskeinen tekijä, ja toinen sukutiedot. Eli ne sukutiedot oli sellainen, että siihen ei ollut aikaisemmin hevoskasvatuksessa kiinnitetty huomio, kunnes sitten nytten tässä ikään kuin jalostusideologisessa käänteessä niihin sitten pyrittiin kiinnittää huomioon. Muistelenko oikein, että sotien aikaa Suomen hevosta olisi ollut enimmillään Suomen hevosen historiassa, että tämmöinen luku 400 000 on jäänyt jostain mieleen? Kyllä, se oli yli 400 000, mitä sotien jälkeen Suomessa oli Suomen hevosia. Et siihen aikaanhan melkein kaikki oli vielä nimenomaan Suomen hevosia. Et se suurin osa Suomen hevoskannasta ehdottomasti. Se on valtava määrä. Se on valtava määrä, ja siinä oli selvä tämmöinen niin kuin hevospuumi menossa kyllä hetken aikaa vielä. Ja mitenkä nykyään? Kuinka paljon on Suomen hevosia Suomessa?
Se on noin ympäripyöreästi 20 000 tämän hetken lukumäärä. Ratu on elinvoimainen, mutta toki myös tällaisia säilytystoimia sitten tarvitaan. Ja suojelutoimia. Suomen hevonenhan on meidän tämmöinen nykyään suojeltu alkuperäisrotu. Ja se, että silloin niin kuin 1800-luvulla sitä omana rotuna päätettiin jalostaa, niin se on ollut hyvin, hyvin merkittävä toimenpide. Se on oikeastaan tämän Marskin ja muiden nykypäivän Suomen hevosten olemassaolon ehto. Eli monet tämmöiset paikalliset eläinkannat ennen tätä rodun jalostusta, niin jos ei kantakirjaa perustettu, niin eläin kuoli sukupuuttoon, että tavallaan, että jos ei tehty sitä jalostuspäätöstä omana rotuna. Mutta meillä tämä kansallisaare nyt on tässä, niin onneksi. Että jos nyt mietitään vaikka 1900-luvun Suomen historiaa, niin niinhän se Suomen hevonen on kulkenut ensin maatalousyhteiskunnassa, sotavuosina, jälleenrakennuksen aikana, kaupungistumisen aikana, nykypäivän hyvinvointivaltiossa, niin yhä edelleen se täällä meillä mukana on, että... No, mikä se sitten Kirpussa teki niin ainutlaatuisen, että hänet valittiin yhdeksi neljästä Suomen hevosen kantaorista? Silloin 1800-luvun lopulla nousi tämmöinen neljä oria, jotka sitten löytyy jokaisen nykyisen Suomen hevosen sukutaulusta jossakin kohtaa. Se on aika hurjaa. Se on hurjaa, ja yksi niistä oli Kirppu. Ja tosiaan Ludwig Fabritiuksen omistuksessahan Kirppu melkoista raviratojen kuninkuutta Suomessa siihen aikaan hallitsi, että hän sai maininnan jopa tämmöisestä, että Pohjoismaiden ravikuningas häntä tituleerattiin. No, kohtalokas käänne Kirppu uralla tapahtui, kun se 7-vuotiaana osallistui Hämeenlinnan suuri orikilpailuihin. Katsomassa ollut nuori Fabritius, Ludwig Fabritius, Viipurissa syntynyt eläinlääkäri, ihastui Kirppuun välittömästi. Ja kun Kirpulla kisat ei mennyt nappiin, niin Fabritius onnistui hankkimaan Kirpun 2000 markan pilkkahintaan. Tuon kaupan myötä Kirppu sai omistajan loppuelämäksi. Ja seuraavana päivänä oli Fabritiuksen vuoro ohjastaa Kirppua. Kun lähdön aika tuli, tunsin omituisen painostavan tunteen tarttuessani ohjiin. Tulisikohan Kirppu edelleen esiintymään määräävänä itsevaltiana? Vai tulisiko se vapaaehtoisesti alistamaan erinomaisen kykynsä uuden isäntänsä käytettäväksi? Menin Kirpun luo. Puhelin sille ja kävelin koko ajan radalle asti sen vieressä. Tuon tuostakin syöttäen sokeria, jota se mielihyvällä nautti. Kun tavanomaiset suusta perimiset tällä kertaa jäivät pois ja hevosta ainoastaan ystävällisellä puheella rauhoitettiin, Kirppu juoksi mailin aikaan 2.56. Saatte kuvitella ihastustani, kun taululla näin tämän kauniin ennätyksen. Täällä vanajan vedellä Kirpun ja Fabritiuksen ystävyys alkoi. Fabritiuksen omistuksessa Kirppu kisaili lähinnä vain valtion ajoissa. Koska sama hevonen pystyy tulla palkituksi vain 2 kertaa vuodessa, Kirppu kisaili vain 2 kertaa vuodessa. Uudessa kotikaupungissaan Turussa ja täällä Hämeenlinnassa. Vanajan veden jäät kesti hyvin vielä maaliskuussa, mutta nythän on jo huhtikuu. Ihastuneena hevoseeni lähdin myöhään iltapäivällä Tammelaan. Huonosta metsätiestä ja pimeästä huolimatta Kirppu oli nöyrä ja hauska matkahevonen. Ainoastaan yhdessä paikassa se otti tuiman laukan, kun eräs koira säikäytti sen. Kun pysähdyin syömään, seisoin koko ajan hevosen vieressä, kädestäni syöttäen heinät ja leivän. Välillä ystävällisesti pakisten suosikkini kanssa. Ja kuiskaten sen korvaan kaikki lempisanat, mitkä muistuivat mieleeni. Tammelasta jatkoimme iltajunalla Turkuun. Minä olin koko ajan sen kanssa 2 kesken. Saatua levätä uudessa kotitallissaan 2 viikkoa, vein Kirpun valjastettavaksi. Varovasti nousin rattaisiin ja kokosin ohjat käteeni ja silloin hevonen ei osoittanut pienintäkään hermostumisen oiretta. Kiristin ohjia ja voi sitä vauhtia, jolla silloin mentiin, mutta ainoastaan ravia, eikä rikkomisesta puhettakaan. Oli päivän selvää, että Kirppu nyt, muistaen kovia päiviään, tunsi itsensä tyytyväiseksi ja vapaasta tahdosta piti isännän asiaa omana. Eikös me nyt tässä seistä? Itse asiassa Fabrituksen muinaisen talon paikkeilla suurin piirtein. Kyllä vaan. Erikin katu 1. Hän osti sen kesäkuussa 1988, eli ensimmäisen vuoden
kirppu asusteli siinä, missä on Kooren. Siinä hän asusteli ennen, mutta sen jälkeen hän asui tosiaankin täällä. Ja Ludwig kilpaili sillä kaiken kaikkiaan 22 varsinaista kilpailua. Sen lisäksi hän kävi näytösjuoksuissa myöskin vähän niin kuin mainostamassa sitä välillä Salossa ja myöskin Turussa näytösjuoksussa. Mutta varsinaisia kilpailuja oli 22. Niistä 15 kirppu voitti, 6 kertaa se oli toinen ja ainoastaan yhden kerran se jäi Hämeenlinnassa kuudenneksi. Sen lisäksi Fabritiusta pidetään Suomen hevosen isänä. Kyllä, ja syystäkin. Eli kun elettiin 1800-luvun loppupuolella, niin nämä voimakkaat kansallismieliset tunteet niin johti siihen, että hevosmiehet näki, että kyllä meillä pitää olla myöskin oma suomalainen hevonen. Siinä ei sitten ollut kauheasti yksimielisyyttä siitä, että miten se niin kuin jalostettaisiin tarpeita vastaavaksi. Oli vallassa voimakas tämmöinen ajatus, että pitää risteyttää ulkomaalaisella hevosilla, vierasta verta ostaa tänne ja sillä tavalla jalostaa sitä. Tämä ei kuitenkaan sitten käynyt tällä Ludwig Fabritiuksella lainkaan. Hän oli selvä vakaumus, että suomalainen hevosta pitää jalostaa sen sisällä omilla parhailla yksilöillä. Sitä kautta saada semmoinen hevonen, joka soveltuu suomalaisiin olosuhteisiin. Joten hän ryhtyi tuumasta toimia ja perusti tosiaan 1894 Turun Hippos ry:n, jolla oli alkuaikana hyvin voimakkaat jalostukselliset tavoitteet. Ja tätä kantakirjausta hän sitten rupesi puuhaamaan. Hän jäi hiukan jälkijunaan, koska Hämeessä aloitettiin kantakirjaus 1893 ja tosiaankin Turussa sitten 1894. Ja merkkinä siitä, kuinka hyvissä ajoissa oltiin liikkeellä, oli se, että valtion kantakirjahan alkoi vasta 1907. Mutta kilpailujen lisäksi tietysti kirpun suurin merkitys on siitoksessa. Eli kirppu jätti yli 200 jälkeläistä ympäri maata. Ludwig oli hyvin omansa puolesta myöskin puhuva, että hän painosti sitä voimakkaasti. Ja tänä päivänä, missä tahansa näet Suomen hevosen, niin mä takaan, että sen veressä löytyy kirppu. Kirppu on kaikkien suomalaisten hevosten sukua. Esimerkiksi tämä viisinkertainen ravikuningas Viesker, niin sen sukutaulusta löydät 31 kertaa kirpun nimen. Ennen vanhaa sitä ravit juostiin talvissa aikaa pitkälti jäällä. Pitää paikkansa. Nykyisen kaupungintalon sen aikaisen seurahuoneen edessä löytyy dokumentoitua tietoa, että 20. helmikuuta 1817 olisi tosiaankin pidetty ravikilpailut, kilpailut, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Sen jälkeen sitten kun näitä valtiollisia kilpailuja rupettiin pitämään, niin niiden pitopaikka oli sitten nimenomaan tämä Linnanaukio ja tarkalleen sanottuna usein Pikisaaren ja Ruissalon välissä. Eli siinä oli se niin sanottu yleinen promenaadi, missä ihmiset kävi, sitä pitkin tultiin niitä katsomaan ja sinne oli tehty se ravirata. Se tämä Fabritius tuntui ymmärrettävän aika syvällisestikin hevosten tarpeita sosiaalisena laumaeläiminä. Ja tähän ilmeisesti liittyy tämmöinen hevossaari Pähkinäinen. Hän oli selvä visio siitä, että hevosilla pitää olla tämmöinen nuoruudessaan, kun ne kasvaa, niin tilaa temmeltää ja liikkua. Ja tosiaan 1910 hän osti tämän von Schanzilta, tämä Pähkinäisten orivaisalaitumen. Hän osti sen Turun Hippos ry:lle, eli se oli yhdistyksen omistama. Toki taloudellinen tilanne oli sellainen, että kun se ostettiin velaksi, niin suurin velkoja oli tietysti Ludwig, joka lainasi siihen rahat. Pähkinäisissä oli sitten jo kesällä 1910 ensimmäiset orivarsat. Viimeiset oli niinkin myöhään kuin 1981. Ja siellä oli enimmillään 70 per vuosi. Ja kaiken kaikkiaan yli 2200 orivarsaa siellä on temmeltänyt. Ja kun vaihtoehto oli tietysti se, että ollaan pienessä tallissa eikä pääse paljon liikkumaan. Ehkä hiukan jalottelemaan jonkin pieneen tarhaan, niin vaikutus oli valtaisa. Eli hevonenhan on lauma eläin ja joku on aina johtaja, niin tämä sisäinen ranking siinä rakentui ja tasaisi niiden luonnetta. Ja kun puhutaan orihevosista, niin tämähän oli orivarsalaidun, niin sen jälkeen niiden hevosten käsitteleminen, kun ne oli ollut vähän muiden kanssa, niin muuttui selvästi niin kuin helpommaksi. Tuossa taustalla on arkkitehti Erik Brykmanin suunnittelema Toto-kioski vuodelta 1948. Se antaa pienen vinkin tämän alueen historiasta. Mitenkä Kupittaa liittyy kirppuun ja hevosurheiluun? Kyllä Kupittaalla on vahva kytkentä kirppuun ja muutenkin turkulaiseen raviurheiluun. Täällähän oli siis tämä ravirata. Sitä ruvettiin rakentaa 1899. Silloin näitä niin sanottuja maaratoja oli vähän.
oli Helsingissä Oulun kylä ja Viipurissa Kelkkala. Ja tämä oli muistaakseni kolmas, mitä ruvettiin rakentaa. Kesti kuitenkin oma aikansa, eli tämä valmistui 1902. Ja ravirata oli siihen aikaan paljon muutakin kuin pelkästään kilpaajoa. Siellä pidettiin hevosnäyttelyitä, siellä pidettiin hevosmyyntipäiviä, siellä pidettiin myöskin kantakorjottotilaisuuksia. Ja tosiaan kun kirpun juoksut ajoittui ennen tätä maarataa, niin kirppu kuitenkin juoksi täällä, koska jos oli huono jäätilanne, niin se ravirata mitattiin kupittaan kentällä, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Kupittaan paviljonkin, siellä oli vielä se pumppuhuone, on vieläkin siellä, siinä vieressä oli ravintola ja siellä pidettiin usein näitä kokouksia ja ennen kaikkea hevosmies illallisia aina kilpailun jälkeen. Ja kirpun viimeinen julkinen esiintyminen oli täällä Kupittaalla. Täällä oli iso hevosnäyttely kesäkuun lopussa 1901. Ja silloin kirppu oli tavallaan semmoinen kunnia vieraan ominaisuudessa täällä silloin jo 22-vuotiaana se esittäytyi yleisölle. Hän oli mukana iso joukko, oliko peräti 50 kirpun poikia tai tyttöjä ja niiden jälkeläisiä. Eli tämä kirpun sukulinja osoittamassa, kuinka vahvasti se Suomen hevonen oli kirppusukuista. Enäähän täällä ei hevosia juuri näy. Nykyinen ravirata, Metsämäen ravirata, vihittiin käyttöön vuonna 1978, samana vuonna kuin sinun ura alkoi Turun Hippoksessa. Pitää paikkansa. Että eiköhän lähdetä raveihin? Lähdetään raveihin. Varjokuva on kirpusta. Kyllä vaan, se on kirppu. Se on ehkä yksi niistä kaikkein tunnetuimpia kirppukuvia, mitä on. Ja sen taustahan on se, että sen on tehnyt ruotsalainen varjokuvataiteilija Ernst Jung. Se oli pitkä suora pätkä ja taiteilija asettui keskelle ja Ludwig ajoi useamman kerran siitä ohi. Sen ajan mukaan niin tupakkiaskin kanteen hän sitten teki tämä aina luonnoksen, mutta aina kun kirppu pyydettiin uudestaan juoksemaan, niin se aina ajatteli, että tämä on jonkinnäköinen moite. Ja joka kerta sen pikkusen pidensi askelia ja se tietysti oli haaste sitten taiteilija, koska se oli vähän erilainen se kuva. No lopputulos siinä tupakaskin kannessa oli se, että sen muistutti kyllä enemmän samannimistä hyönteiskaimaa, kun oli niin monta jalkaa, mutta sitten kun se lopullinen versio tuli, niin siitä tuli erittäin onnistunut, myöskin taiteilija oli erittäin tyytyväinen. Eli se oli monta viikkoa Frenkelin kirjakaupassa näytillä yleisölle. Mitenkä sitten nykyään, niin mitenkä suosittua raviurheilu on? Kyllä raviurheilut on ollut aika semmoisessa kiinteessä suosimispisteessä, eli siinä on aina ollut ne omat harrastajat. Totta kai siinä mennään ylös ja alas, mutta siinä on joku semmoinen näkymätön vetovoima tuossa hevosessa. Osa on tietysti erittäin innokkaita Suomen hevosen kannattajia, joillekin kaikki hevoset käy, mutta nimenomaan juuri se luonnon läheisyys ja se maaseudun läheisyys siinä. Siinä on joku semmoinen niin kuin salainen vetovoima. Kyllähän tämä aika on muuttunut hevosen eduksi, eli 1800-luvulla se oli välttämättömyys, sillä tehtiin raskaita töitä, ajettiin pitkiä matkoja. Nykyään sen hyvinvointi on hyvin tärkeä, vain ainoastaan hyvinvoiva hevonen palvelee, ole se sitten raveissa tai ratsuna tai vaunuhevosena, ihan mitä vaan. Eli kyllä se hyvinvoiva hevonen on ihan kaikessa A ja O. Ja jos ajatellaan niin kuin raviurheilua, niin jo 1800-luvulla oli säädetty, että aina pitää olla eläinlääkäri paikalla. Niin se on tänäkin päivänä. Pitsikö tullut porkkanaan mukaan? Saako näille antaa porkkanaan? Ei, saa. Kisan jälkeen saa. Kisan jälkeen. Kilpailueläinlääkäri on raveissa eläinten asialla täällä, eli valvotaan, että ei ole mitään epäasiallista eläinten kohtelua. Ja sitten jonkun verran tehdään kaikki tarkastuksiakin tarvittaessa. Voitaisiin tästä katsoa tämän suuhun, että kaikki on hyvin, ettei ole mitään ongelmia suussa. Se on yksi asia, mitä valvotaan ja seurataan. Ei ole mitään. Tältä näyttää, ei ole mitään puolainten painamuja eikä muuta. Noin, hyvä. Miksi sitä muuten sanotaan, että ei saa katsoa koskaan lahjahevosen suuhun? No se on varmaan vanha, ennen vanhaa kuin ikä määritettiin hevosen hampaista. Kun tiedät, että ei ollut välttämättä rekistereitä ja muita, niin jos vaikka saat lahjaksi hevosen, niin
niin se on sitten vähän semmoinen, että rupeat katsomaan suusta, että onko tämä varmaan niin nuori vai onko tämä joku vanha. Että... Yhtiäkään raveja ei ravata ilman, että eläinlääkäri on paikalla. Ei. Se on eläinsuojelulaissa, että tietyissä eläinkilpailuissa, missä hevoset, tai mihin eläimeen voi kohdistua niin kohtuutonta rasitusta tai voi olla jotain tapaturmariskejä tai muuta, niin semmoisessa pitää aina olla eläinlääkäri paikan päällä. Hei, terve Antero. Terve. Moi. Kiva, kun päästiin käymään täällä tuomariston kopissa. Tervetuloa tänne. Mitäs täällä niin kuin tapahtuu ravia aikana? No, täällä on tuomariston jäseniä tällä hetkellä 5 kappaletta ja meidän tehtävänä on valvoa siitä, että ne säännöt, mitkä tänne on luotu, niin niitä noudatetaan. Me seurataan lähinnä näitä, että se hevosen käsittely, että se on niin kuin kuuluu, että siellä ei tehdä mitään ylilyöntejä. Ja sitten jos tulee ristiriititilanteita, niin me ratkotaan niitä. Ja sitten me hyväksytään se hevoksen juoksu tai hylätään. Siinä on tietyt kriteerit, että laukkaamiset ja muut askeleet, mitä se ei saa tehdä. Täällä eli pitää mennä ravia. Täällä pitää mennä ravia. Mm. Voiko se tulla täältä ravimaailmassa se sanontakin, että jos lähtee laukalle, niin se lähtee niin kuin, vähän niin kuin väärin? Kyllä. Vielä kun kiikareita käytetään, näkyy olevan paljon pöydällä kiikareita. Niin... Käytetään kiikareita. Kun näet, niin täältä on aika monen matka tuonne takakarteeseen. Niin... Jos sä haluat selkeästi nähdä. Onhan meillä kamera tietysti siellä, että millä me nähdään myös. Mutta sitten oma silmä on aina paras. Laitetaan se kielin asia, kun me ollaan liikkeeltä. Joo, laitetaan. Päästiin irti vaan. Se tuo arpa onni. Se on välillä vähän arvaamaton. Rahat meni, vai eipä se mitään. Sain nimittäin tietää, että Metsämäen raviradan viereen on muuttanut Turun kuuluisin Suomen hevonen. Pitihän se lähteä moikkaamaan. Valun alkaa edes tullut mieleen, että hevonen voi mukamas lähteä kaupungille. Hän, jos lähdettiin tallin pihalta, hän halusi aina lähteä kaupungille. Mun ehdotuksesta voitiin lähteä metsään, mutta hänen ehdotus oli kaupungille. Turussa ei varmaan ole yhtään hänelle tuntematonta katua esimerkiksi. Mutta nyt hän on joutunut muuttamaan vähän kauemmaksi ja asuu nyt sitten maaseudulla. Laitakaupungin tyttö. No mikä se on parasta sitten hevosen kanssa elämisessä, Suomen hevosessa? No hevonen täyttää niin valtavan hyvin elämää. Tuo paljon mukanaan, muutakin kuin sen pelkän ratsastamisen. Ja Suomen hevosesta ehkä vielä se, että Suomen hevonen osaa olla tällä rauhassa välillä ja välillä mennä kovaa, keksiä omia juttujaan, mutta käyttää järkeä. Niin. Varsinkin Nuppu on semmoinen, että hän osaa katsoa, että mistä voi mennä ja kuinka kovaa voi mennä ja mitä tässä voi tehdä. Ja hän, niin kuin huomaat, hän on erityisen taitava syömään. On, ottaa tosi nätisti. Kiitos, kun saatiin käydä pyörähtämässä. Ja no niin. Ei muuta kuin terve meno. Terve. No se tämä Fabritius, niin hänhän ei piiskanut kirppua. Tämähän aiheutti monissa hämmästystä. Sen lisäksi, että Fabritiusta pidetään Suomen hevosen isänä, niin häntä voi kyllä hyvällä syllä sanoa myös eräänlaiseksi pioneeriksi näihin hyvinvointiin liittyvissä kysymyksissä. No siksipä mennäänkin seuraavaksi moikkaamaan Niittymäen Kirsiä. Hän on opettajana eläinalalla ja tietää mistä puhuu.
vaan sanohan tuota Kirsi, kun minä olen kovasti miettinyt sitä, tätä ihmisen ja hevosen välistä suhdetta. Ja minusta kun tuntuu, että itse kun olin koulussa, niin ei siellä paljon eläinten älykkyydestä ja tunteista ja kokemuksista juurikaan puhuttu, mutta nykyään tuntuu, että puhutaan. Joo, tänäkin päivänä puhutaan paljon eri eläinten hyvinvointiin liittyvistä asioista. Ja jos ihan miettii, että mitä se hyvinvointi on eläimen kannalta, niin sehän on sen eläimen niin kuin tämmöinen oma tuntemus ja kokemus sen hetkisestä fyysisestä ja psyykkisestä olotilasta. Eli mitä se tuntee, minkälainen sen mieli on olla. Ja 1990-luvulla niin tutkijat on tehnyt havaintoja siitä, että eläimetkin kokee ihan samoja tunteita kuin me ihmisetkin. Eli ilo, suru, pelko, raivo, seksuaalinen tuntemus, leikki ja tämän tyyppiset asiat, mitkä meillekin on niin kuin ihan itsestäänselvyyksiä. Niin näin se menee eläimilläkin tänä päivänä, eli on paljon muuttunut. Ja tuntuu, että hyvää suuntaa on menty. On todella paljon hyvää suuntaan. Kun tiedetään tämmöisiä tausta-asioita, niin osataan sitten paremmin vastata myöskin niin kuin hoidollisesti ja ruokinnallisesti ja ylipäätänsä niin kuin kokonaisvaltaisesti osataan paremmin hoitaa niitä eläimiä. No minkälaista se sitten on niin kuin hyvä hevosen elämä? Lähtökohtana siitä, että täytyy niin kuin tuntea, minkälainen se hevonen on, mitä hevonen tarvitsee. Ja sitten kun mennään sinne käyttäytymisen puolelle, niin sehän on aikojen alusta asti ollut semmoinen laiduntava, liikkuva eläin, joka liikkuu, etsii ravintoa ja sillä tavalla pitää itseään niin kuin liikkeessä. Ja sitten sieltä tulee se käyttäytymisen tunteminen, eli osataan niin kuin havainnoida hevosen käyttäytymistä, että koska kaikki on hyvin ja sitten milloin siellä on joku huonosti. Ja mitä paremmin sen eläimen tuntee, niin kuin tämän Irmelinkin tunnen varsasta lähtien, niin mä äkkiä huomaan kyllä sellaisia eroja, että jos kaikki ei olekaan hyvin. Ja sitten siihen liittyy tietysti tämä hoito, eli senhän pitäisi saada olla lajitovereidensa kanssa. Se ei ole siis yksin eläjä. Lauma-eläin. Lauma-eläin, kyllä joo. Ja sitten kaikki tämä tämmöinen niin kuin kavioiden hoito, kengittäminen, ne täytyy olla säännöllisiä. Samalla tavalla rokotukset, eläinlääkärin tarkastukset täytyy tietysti suorittaa. Ja sitten se, että jos siellä on joku asia, vaikka jotain lämpöä tai ontumista, niin siihen täytyy pystyä reagoimaan sitten niin kuin välittömästi. Eli todennäköisesti tarvii eläinlääkärin apua. Ja ruokinta on hyvin oleellinen hevosten kannalta ja hyvinvoinnin kannalta, eli ei saa nähdä nälkää, ei saa tuntea janoa. Pitää olla hyvänlaatuista heinää, se on se perusedellytys ja hyvä vesi tietysti, että on raikasta vettä saatavilla. Ja ne ruokinnalliset tarpeetkin on yksilöllisiä. Tammahevonen, joka odottaa varsaa, imettää varsaa, tarvii erilaisen ruokinnan kuin taas tämmöinen joutilaana oleva hevonen tai kilpaileva hevonen. Kansanusko ja arkeologian tutkija Sonja Hukantaivala, tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Minä olet väitellyt Suomessa käytetyistä taikaesineistä. Miten hevonen liittyy näihin aiheisiin? No joo, siis hevonen, sillähän on ollut erityinen asema kotieläinten joukossa ihan niin kuin yleisestikin, mutta sitten erityisesti myös taikaesineinä tai taikaperinteissä. Ja yksi asiahan on se, että ihmiset ajatteli, että hevonen pystyi aistimaan yliluonnollisia ilmiöitä, näkymätöntä maailmaa esikristillisellä ajalla, niin hevonen on ollut semmoinen niin kuin välittäjäeläin tämän ja tuonpuoleisen välissä. Eli kalmisto perinteissä näkyy paljon hevosen luita. Se on niin kuin, no polttohautauksista ei niin kauheasti ole jäljellä, mutta kyllä jotain hevosen hampaiden jälkiä on jäänyt. Ja monelle voi olla tuttu hevosen kenkä onnea tuottavana esineenä, mutta, totta. Joo, mutta ehkä ei niin tuttu ole se, että hevosen luut oli myös tämmöisiä voimallisia taikaesineitä ja erityisesti hevosen kallot. Ajaa. Joo, ja hevosen kalloja, niitä kätkettiin uunin tai tulisijojen perustuksiin ja ajateltiin, että ne siellä sitten suojelisi taloa erilaisilta pahoilta asioilta ja erityisesti syöpäläisiltä, eli hiiriltä ja rotilta ja luteilta ja kirpuilta. Onpa kyllä jännittävä homma. Vieläkö tällaista touhua niin kuin tapahtuu, että esimerkiksi
muurataan uuden peruskive hevosen luita tai... No en ole kuullut, että vielä tänä päivänä jatkuisi tämä perinne, mutta sellaisilla alueilla, missä se jatkui pisimpään, eli 1900-luvun alkuun saakka, esimerkiksi Pohjanmaalla, niin välillä kuulee kyllä sitä, että jos jotain vanhaa uunia puretaan, niin että niistä sitten löytyy hevosen luita. Et harmi vaan ei aina tule se tieto sitten museolle tai tutkijoiden tietoon asti. Kirpun maineen kohotessa monet hevoskasvattajat halusivat saada kirpun jälkeläisiä, mutta alku oli vaikea. Fabritius kirjoitti, että kirppu oli liian intohimoinen, hajamielinen ja innokas. Että touhusta ei mennyt tulla yhtään mitään. Fabritius päätti turvautua luonnonmukaiseen, mutta vaaralliseen menetelmään. Hän laski kirpun tammoineen vapaaksi laitumelle. Kun kirppu saa aikansa kipata, hän oppi ymmärtämään, milloin tamma oli parahiksi suotilla. Tämä menetelmä osoittautui hedelmälliseksi, mutta se päätti myös kirpun uran. Sattui nimittäin niin, että eräänä päivänä astutettavana ollut tamma potkasi täydellä voimalla kirppua molempiin etupolviin. Ja vaikka polvet parani, se jätti ikuiset arvet liikaluiden muodossa. Kirppu olisi pitänyt viedä lopetettavaksi, ellei hipposseuran jäsen, eläinrakas rouva Maria Pihlava, olisi tarjonnut kirpulle eläkeläispäiviksi ukkokotia täältä Pöytyältä Pihlavan kartanosta. Rouva Pihlavan kartanossa kirpulla oli avara ja valoisa talli, heiniä häkissä ja kauroja seimessä. Ajolla häntä ei enää rasitettu, mutta sen sijaan tammuja tuotiin edelleen asutettavaksi. Joka kevät saatiin tervehtiä uusia kirppulaisia, joita täällä Pihlavassa syntyy kaikkiaan 38 kappaletta. Juoksijan legenda olisi saattanut elää vielä monta vuotta pidempäänkin, mutta lopulta kirpun kohtaloksi koituivat hänen hampaansa. Kirpun kunto heikkeni ja 27 vuoden iässä pääpystyssä hirnuen kirppu saapui viimeiselle leposijalleen. Hänet on haarattu jonnekin tänne Pihlavan kartanon ympäristöön, mutta luita ei ole koskaan löytynyt. Tällainen muistomerkki hänelle on tänne kuitenkin pystytetty. Juoksijalegenda kirppu suuri, jätti jälkeensä reilu parisataa jälkeläistä, voittamattoman ravikuninkaan maineen ja hevosrodun, josta on kasvanut yksi suomalaisuuden vahvoista elävistä symboleista, Suomen hevosen.